No niin, eli nyt olisi sitten niinkö... Ja se oli 10. päivä, nyt on 11. päivä sunnuntai 5.2014. Ja tuota... Nyt siellä on sitten ensimmäinen verkko. Jos saisi tuonne tarkennettua, tuolla on toinen kuluppu ja... Hetkinen, missä se on toinen? Tuolla. Se on tuossa niinkö... Yritin laittaa sen tuohon niin reunhan tuota sullaika olla. Tai kun mahuin. Siinä on tietenkin aina semmonen juttu, että siinä täytyy mahtua soutamaan, niin sitä ihan tuohon jääreunhan voi laittaa. Mutta siellä on tosiaan 60 metrin 28 millinen verkko. Että näiltä haetaan se pois. Katiska siirtyi tuohon ihan kotiranttan. Sehän oli eilen tuossa, missä näkyy tuo keppi tuolla rannalla tai pari keppiä. Se oli katiska, oli aivan tyhjä. Siellä on ollut ketten. Siirsin sen nyt sitten tuohon. Kattellaan nyt sitten, millä lailla se alkaa menemään. Se voi tietenkin olla, että sieltä ei mitään tule, mutta eipähän tuo nyt ole niin vaarallista. Siellä on lokkipariskunta. Aika paljon vesilintyä tällä näkyy olevan. Pyörivät. Tuon käytännössä tuo verkko on nyt sitten niin kaukana, kun mihin tuonne pääsi. Että mulla oli tarkoitus mennä tuonne niinkö näkyy tuo poukama tuolla. Että jos olisin päässyt sinne, niin olisin vienyt sinne sen verkon. Oho. Mutta siinä on tosiaan tuossa on jäätä sen verran välissä tuossa kohtaa, että sinne ei päässyt. Tuo on käytännössä niin kaukana, kun sen tuonne sai. Mutta eipä siinä. Kattellaan.